Mitä sä tykkäät meidän ladasta? On kamala. Ammu takaisin! Autokilpailut. Autokilpailut. Kato, tuolla näkyy tuttu Lara. Onko? Kato. Ja perä. Homman nimi on siis 2 joukkuetta. Minä ja Ake. Tani ja... Jotakin noilla lukee 38 ja meillä lukee 38. Kumpi numero toi 38 vai 37? 8. 38? Nää on sekoilu täällä päässä. Okei, mikä me on? Kerran keilu meidän. Koska toistit päin. Joo, ja toinen joukkue on siis Perä. Se koostuu laihialaisista. Ja Kari Vaavikki. Mä otan vähän vielä pidemmän. Autokilpailut, Kari. Terske, sä toit meidän herkkupala tänne. On se hyvä, että mä ollut siinä ajovuorossa, nimittäin ovi auki joutuu ajaa, mä saisin. Joutuko? Ai joo, oliko tullut ahtapa? Oli vähän lähellä. Me ollaan kaikki tällaisia kääpiä. Mitä? Ei mitään, mä tulin sammuttaa. Terve. Sä oot niin liekiis, kato. Niin joo, mä oon ihan tules. Näet meidän perän, niin aivan. Mä katon, joo, siis Perä. Mennään kattoo. Tiedätkö se, mikä siinä tulee hienous? 238 numero, niin tulee paljon enemmän kierroksia kuin muilla, kun ajaa koko. Niin, jo täällä oli ollut vähän jotain informaatiota. Ne on eri ne listos. Onko? On. Siis siellä noiden listas, niin meillä on 38 siinä ja ai jaa. sanoin, että vaihtakaa siihen listaan, niin se on niin vaikeeta. No, tuo maalaaminen tästä talvella tuossa pihalla, niin... Ei se helppoa ole. Ei oo. Perä on maalattu. Mun piti sanoa tästä maisemasta, nyt ei näy enää niin paljon, mutta tosta kun katsoo ton väri ja sit katsoo ton... Anssikin on sonnustautunut. Tää on niinku meni Seinäjoella Ideaparkkiin. Siellä on työvaatenäyttely. On, varsinkin näin lauantaisin, niin... Perä. GTIR. GTIR. Onks tässä SR muuten? On. Onko? On, totta kai. Oi. Mua kiinnostaa tää ovi. Kun ihan niin kuin mä olisin nähnyt, että tässä olisi ollut harmaa ovi, mutta se onkin punainen. Niin, kato se oli. Se on identifioitunut. Mitä sä tykkäät meidän ladasta? On kamala. Lähtikö se käymään? Kari ainakin ajoi sen tähän. Noniin, kyllä se varmaan kävikin. Mut ei se kyllä miltään tehokkaalta kuulosta. Sitten mä voin sanoa, että kyllä siinä 60 heppaa voi olla. Niin sitä mekin veikattiin, että... Niinku... Ei mittarilla käydä tankkaa. Nyt on mökkimalli mesa. Ui! Joo, me nähtiin tuolta, me tultiin. Siinä on suora yhteys. Imusarjaan. Joo, täyssuora. Imeekö se noi tosta mukaan ja... Nämä? Eikö noi lehdet? Ihmeen, mutta ei se mitään haittaa. Siellä on suoratin kyllä. Meillä ei edes oo pissapoikaa. Mulla on ollut siirtoa jos suoratin. Pissapoikaa kun laittaa. Tää on hieno tää mun pissapoika tässä. Tämä näin. Ai se on pissapoika? Mistä se tämmölle? Kato vaan. Juman kautta on hyökkäävän näköinen, kun on punaiset silmät. Eikö kuulu merkkausmaalia sattu olla jäänyt jostakin raksalta? Se on hieno. Ihan. Sä oot pistänyt lisää säiliönkin. Ei kun se on säiliö, kun se ei ollut kiinni. Ai niin joo, se ei sitä ollut. Me heitettiin se vain tohon. Joo. Sitten penkin lämmittimeltä. Kun Anssi mielestä vetää pintaveitona tuolta, on penkin lämmittimeltä. Niin nyt kun panoo apparin penkin lämmittimen täysille, niin rupeaa... Kai kuski toimii sit penkin lämmitin kun... Ei toi. Ei toi. Nää on sunnin penki. Pienemmin. Ladas ei aukea ikkunat, koska peilit on kiinni. Tiedätkö mitä me myös naurattiin? Sitten kun joku tuohon peiliin osuu, niin sulla puuttuu lasikin tosta autosta. Meinaaks? Joo. Se on ai niin, totta. Sitten siellä oli yksi aika korkea mersu tossa takana. Ei pojat oikein hoksannut, että... Mä meinasin jakeet kysyä, että ei siellä varmaan mitään pakettiautoja mene. No mut tekee periskoopin tuohon kattoon. Nee. Jakelu olisi aikaa kyllä semmoisella käännöllä. Me täytyy hakea ponderi. Menkää ilmoittautunut, loppuu ihan näin. Mä kuulin, että susta tuli ihan virallinen bensalenkari. Niin tuli. Olemme aina löpötennä, olen aikaisemminkin ollut, mutta... Miksi sä jakajalla käynyt? Sitä Anssikin kysyi. Meidän lämpötilamittaus täytyy ottaa niin venttiileiden juuresta.
Ei meillä ole tässä minkään valtakunnan mittari eikä varaosaliikkeeseen kerinnyt aamustia. Mut nyt on erään valtakunnan mittari, nimittäin teikäläisen keittiöstä. Kinkupaistomittari. Kinkupaistomittari, joo. Se saa hoitaa nyt hommasta tällä kertaa. Näytäs millainen taulukko meillä on. Tommonen? Mä laitan anturi kiinni, niin me nähdään. Tällä hetkellä näyttää 28 astetta. Tuohon me voidaan laittaa, että koska se on valmis. Virallisesti valmis. Ding! Olis mennyt Fordillakin. Ei oli. Ei oli. Se on 6 vetävää pyörää. Kiitos kyydistä. Sä kävit vähän haastattelua. Me käytiin haastattelussa. No niin, hyvä homma. Annas vähän imuja niin. Hyvin höpise. Aika onneton. No. Se alkaa tälläkin olemaan vanha miehen vaivoja pikkuhiljaa. Mistä sä laitoit se pää? Näytitkö sä jo? Pitää pikkusen ottaa sivarilla siitä pois. Penkilämmittimen katkasit. Totta kai. Oi Jeesus, mikä paska. Punainen ovi. Sitten ekat metrit ladalla. Oho, sutii jo. Jarrut on kuulemma todella huono. Paitsi käsijarru. Joo, on hyvä. Bonderi-testikierros. Oho, vaihdekeppi. Tää on todella uskomaton ajoasento. Korkealla ja joo. Lattias oli reikä, niin laitettiin mattoon. Se on ruuveilla kiinni, ei pitäis mennä polkemaan. Kiinnostaa noi jarrut. Oho, aika takapainoiset. Hakkapelit on 4, alkaa olemaan vähän kuollut. Mitäs me öljylämmöt sanoo? Kinkku on 45 asteinen. Kaasujala-asento on kyllä. Sanotaanko suoraan, että kipeä fyysisesti. Tässä käsijarru toimii. Sama efekti käy tosta jalkajarrustakin. Se on hyvä kääntyy vaan. Hyvä tästä tulee. Ponderitesti on ajettu. Jalka on todella kipeä tämän kilpailun jälkeen, kaasujalka, voin kertoa. Ellei sitä saa lepuuttaa suorana. Mä vähän epäilen. Sä teit siihen puhelintelineen ja... No mä teen, joo. Mites perätiimi? Perätiimi on valmistautunut tähän autokilpailuun todella hienosti. Eikö huonosti? Eikö ihan hyvä? Eikö hienosti? Meille tultiin paikalle. Niin, se on tärkeintä, osallistuminen. Ei, teillä on aika kova hyökkäys ollut. Mulla on ihan luotto teihin. Kyllä me pyritään niinku... Te olitte johtoasemassa viime vuonna. Joo, Pori laitettiin ja ajo vähän. No se on. Pääsitte maaliin. Mut siis ihan täys atakki päällä koko ajan. No. Ei himmailla. Se on lähdös jo, niin tää on tuolla sandwichina. Mun täytyy varmaan lähdös vähän säästöön. Mä luulen, mun käy niin sääliksi noit ruosteisia tukivarsia, että pääsee muutkin ajamaan. Katsotaan nyt. Se mieli muuttuu aika äkkiä, kun lyö kypärä päähän. No niin, se olisi puhelinteline. Ei oo kauhean hyvä. Ei oo hyvä. Mutta ei oo nyt paljon muutakaan. Vetto, ja me ollaan ihan takarivissä. Ei muutakaan. Onnea kisaan. Mulla on vähän lämpöistä mun ikkunalla, kun aivan höyryää. Toivottavasti se on vain ikkuna. Tai sit tää keittää jo. Kuinka meidän ressukoinen nyt käy vain täällä kisapäivänä? Meillä on ihan takana. Meidän takana ei oo ketään. Niin aika pujottelu on, kuulkaa. Tuohon kuule kärkeen pujottelee. Eihän se nyt oo kuin 55 metriä, mutta siinä on vähän objektia tiellä. Vähän. Ammu takaisin! Aivan kun sanonut, että ampuu putsariin. Ei siinä oo putsaria. No niin, minuutti lähtöä. Lada alkoi käymään vähän vajaa. Täytyy saada aika lailla jenkaa koneeseen, mä luulen. Jos tulpat heräilis. Mene.
Hana! On ne hirveet nää jarrut. Orastava käynti hei. Joo, ei käänny. Vaistolämpötila on 84 astetta. Ajo-ominaisuuksia ei oo minkään näköistä. Tää on jalos! Ei mennyt kupi sisälle. Jarruja ei oo minkään näköisiä. Kuka puikas? Joo. Vittu slaadi! Aakelin aasikko yrittää ajaa yli. Oi. Taas sieltä niitattiin se! Minkää nyt niillä mopolla pois minä tulen täältä. Tää tosiaan tää jarruttomuus on vähän... Mä oon yrittänyt nyt päästä vähän tähän ladan sieluelämään. Tää on niin järjettömän hidas vehje, et en mä tiedä. Kerta kaikkiaan tällä ei tee yhtään mitä täällä. Muuta kuin pitää hauskaa, siihen mä oon yrittänyt keskittyä. Kinkun lämpötila on vielä sopiva. Ui, päästäänkö ensimmäinen takaveto ohituspaikka? Haetaan ulkoa. Ulkoa. Sisälle ja... Koko käyntiin häiriö. Ui, hauskalla kerralla. Tyhjä käynti vähän suurella. No sen verran, että mä saan sen kierroksella aivan juuri kiinni. Se oli hauska näköistä, kun lada ja se Merso lähti samaan aikaan tosta katsomakurvista, niin siinä oli siis 20 metriä eroa siellä toisessa päässä. Mitä nyt sen jälkeen taas katsoo aivan liian kauas, oli ainakin 50 metriä se ero. Meillä on perras pieni käyntihäiriö. Eikä oo ajan kovaa. Se pikkuusen jokeltaa, mutta kun sitä pikkuusen säikäyttää, niin se syttyy, mutta on ihan hyvä, että se... Kun täällä on paikkapaikoin, tää on todella liukas. Tässä on jalojen lämmitys. Luukku. Menikö... Saako vetää jo?
piukkaa. Menis kulko. Lauri Heinonen on täällä. Mä haistan mielellä. Oi jo, nouse! Nouse! Se oli vahinko. Sekin oli vahinko. Pikkuusen paino mua takaluukkasta. Saa! Pojille pahoittelevat. Se oli vähän aggressiivinen ohitus kyllä, mutta kun sieltä tuli vähän niinku romua takaa ja edestä ja sivulta ja... Hei! Mä pääsin ohi! Luokalle. Se on näppärillä. Mikä fladi? Takajärvi on ihan hengenlainen. Noniin. Oi että pompatti on ihan lyömän. Komea ohitus oli. Noniin. Oi. Vaikku lonkku! Oli muuten aika raju petäkkä. Tästä Volvosta täytyisi päästä ohi, se on vähän hasan. meni tunteisiin. No niin, tässä onkin sit vähän aikaa odotella tonnusta.
käyttö, niin se oli aika kova isku. No kaikki on päästetty mitä voi päästää tällä vehkeellä. Takaa on vaan joku irti, mä en tiedä onko taka-aksilla irti vai takapuskuri. Olis siinä alas menee, oliko se Lauri niinku hengissä siellä vielä? Täällä on tyhjä käynti vähän kovaa, niin mä en kuule. Joo, mä huomaan sen. Ihan ok menee, lämmöt pysyy 95 maksimi. Ei tää mene mihinkään. Näissä jarruissa se ongelma, kun tää niinku tuntuma alkaa kyllä täältä alusta, mut sitä joutuu 5 senttiä painoa ennen kuin mitään tapahtuu. Ei oo ihan hirveän hyvät jarrut, vaikka ne siis toimii. Mut niillä ei oo hirveän hyvä tos jäällä sillä lailla tunnustella. Paisto lämpötila 89. Tää hirttävä kaasu on ärsyttävä, kun pitäis vähän hallit pitoon. Kaasupolkimeen on tullut semmonen tunne, että meidän moottori liikkuu. Mersus on astoja aika paljon. Kattelin vaan verrattu meidän Continentaliin. Näihin ladan ominaisuuksiin alkaa pikkuhiljaa pääsee käsiksi. Mä tiedän, vauhti nousee vai tuntuuko vaan. Toi jarrutus on kyllä raju. Ensin pääset jarrutuntumaan ja sit se katoo vähäksi aikaa ja sit tulee tuntuma uudestaan. Vaatii vähän totuttelua. Oi, mitä nyt? Nape paino. Hyvä nape! No niin. Pääsi sinuiksi ladan kanssa, mut ei tää mikään häävi oo, mut jarrut jos korjais. Siis jarru jos olisi hyvä tuntuma, niin sit mikäs täällä syöttäis? Eka ajovuoro ajettu. Pakaputkeen on vähän joku osunut ja vähän johonkin muuallekin. Hyvä on. Mut tarjoa 3 vaan niin pian kun saa. Joo.
Hyvät renkaat on sierrässä. Alkaa vissiin olemaan sen verran liukas rata, että nyt on koko ajan keltainen tai punainen lippu. Täytyy päästä tosta 29 ohi. Se tuntuu olevan tuo hopeamersunkin tiellä koko ajan jonkun verran. Älä puske mua nyt tonne ojaa. Älä nyt! Jaha, onpas kätevä kussi. Jautereen kuski vissiin muistanut, että ne on vähän kovia nuo sikaanipenkat, kun yritti mua sinne pökätä ja jäi vähän niinku itte nalakkiin. Joo, ei lämmöt ei oo kyllä ongelma, ne on todella matalalla. Mä en tiedä, onko se sitten hyvä vai huono asia. Ja noin meillä pelaa puhallinkaan. No, ei se mitään. Kato heräs. Huom vai. Fixed. Tässä nyt ei vaikka ei mitään remonttia tehdä odottelun aikana. Liki. Täällä ei todellakaan kuulu mitään, mutta on tää nyt ihan saatana hauskaa. Mut ei tää kyllä niinku eten mihinkään. Tämäkin ollaan niin primeras irti, se mua kiinnostais, että minkä? Tietääkö kukaan? Osaako kukaan kertoa vai? Takapuskuri Anssi, sulla on takapuskuri irti. Se heiluu aika rajusti. Okei, ei mä tiedä aika hyvän ilmalennut tuo äsken, niin mä ajattelin, että siellä on jotain kriittistä.
Turhaa sen sieltä hinkkaat. Olisit mennyt. Aina nyt kaasua. No niin, joko sä pääset? Pitäis jake mennä. Mä viileetään. Mitä jarrumalla palaa koko ajan? Koko ajan jarrumalla palaa. Ei se auto etene, jos jarrut on päällä. Joku tuli takaluukkuun aika hyvin, mutta ei ainakaan täältä ei mitään ihmeempää. Tuo on vähän raju, kun tuntuu näyttää olevan toi lattia vähän katkennut. Täällä puolella motto edes, niin me ei näe sitä, mutta ihan hyvin tuntuu toistaiseksi pelaava. Ja hauskaa on. Alkas tulla vähän viilee. Pankina vähän käy vissiin lämpöisen. No, varmaan hyvä sekin kun paistomittari siellä. Ei tämä menee! Ei vaikka oli alkuvauhti. No niin. Mä tulen nyt pois. Sopii hyvin. Onko Tanja asemis? On. Joo, mä Tankata. en usko. Tankissa no ei paljon puutu täydestä. Ei siinä mennyt sunkaan jälkeen oikeesti kuin joku alle 10 litraa. Mut voidaan me nyt tankat, se on nyt tuloksen kannalta ihan se ja sama. Kari, se oli sun ajovuoro. Mikä fiilis? Mä olisin toivonut, että se olisi hajonnut, mutta ei se sitten hajonnut. Ei se mihinkään hajoa. Siellä... Oho, mä otin pienet zoom. Siellä oli niin... Häh? Ai kova puso. Jo heikko. Mitä se sanoi yläkerralääkäri? Ne vaan vähän oikaas sun linjaa, kun meidät mennä liikaa poikittain. Napes muuttaa. Kari, onko mikä mieli? Mitä, en tiedä paljonko mun täytyy kiriä, mutta kyllähän se kirii tää voi. Totta kai sä ajat Se oli mun mielestä niinku jäljes johdosta. No, niin se on helppo. Ne on tosi lähellä. Noin lyhyen radalla on helppo kirityä. 8 oli muistaakseni ja meillä oli 87. Ajamalla kiinni. Kari menee ralleihin. Karia jännittää tosi kovaa. Se on vain sisälokari. Antaa sen olla siellä. Mä aukee huvi vaan. Kyytiin vai? Noniin, hana! Hana, Kari! Kari, mee jo. Kari pitäis mennä jo. Kari! Onko vaihdettu jo? Meillä ei oo pakkia enää. Ei me pakki päällä vai? Menee päällä, mut tää ei lähde liikkeelle. Jos me pistää pakki päälle, niin... No nyt se lähti. Mitä? Kilisee jo. Niin kilisee, mä huomaan se. Mitä sieltä valuu? Vettä. Onko siitä... Voi niin paska. Onko sieltä tullut vaan pikkuhiljaa vettä? Eikö joo, se pudottaa koko ajan. Joo, mä just katoin. Vettä tarvitaan! Kuva, anna mennä. Tanjan vuoro pyörittää. Onko mukavaa? On. Hyvä peli se on. Siinä on jarrus 2 tuntumaa. Tuo ensimmäinen ei tee mitään, niin anna mennä. Virtolukko täällä. Joo. Ui, paha ääni. Se on joku... Paha ääni, mutta ajat niin kauan kuin pyörii. Ehkä se on vaihdelaatikko. Siellä ei oikein mennyt pakki päällä, mutta ei se mitään. On painaa vaan.
Taneli siellä pyörii ja saakeli. Ei tässä, ei me pakki. Ei me pakki. Tänne kun me tultiin istuskelee vai? Voi perkele. Aha. Mummoja kitkoon. Mä tiedän miinuksen aina kun tästä käyntiäiriöstä. Jonkin verran röpällä. Mennään tuolla täällä. Saakeli autoreen versu alkaa käydä käsiksi. Mä melkein sanoisin, että tää TIS 51 on saanut pikkusen jonkun niitin johon. Siis rekkarikatoin. Mä hautaanko kuuluu täällä laita. Ulkoa ohi vaan. Oi oi. Ulkoa ohi. Ai, tuolta on niitti on. Sutsuki tuli ohi! Mitä tuolla tekee? Miksi mä menin ulkolinjaan? Se oli hyvä. Ai! Pieni kutu kaverille. Pieni torvi, kun täällä on tällainen ruuhkaa. Ei oo koskaan. Täällä on viimeksi on. Nyt kun ne ollaan omat. Ne laitetaan. Ai! Täällä on jollain 2 tahti monoa saamaan kiinni. No niin, ai! Tää Volvo on kyllä aikamoinen itse. Täällä on kylmä saatana. Jaa. Joo. Lämpömittari, jos sattuu näkymään, niin ei tää ainakaan liian lämpimänkään. Kuuleeko sä, Lauri? Lauri? Joo, kuulolla. Ihan hirveetä paskaa. Sano vielä. Kamalaa! Hyvinhän se menee. Ei mene, tää on ihan hirveetä! Hirveetä. Eihän. Tää sammuilee! Tut siihen kohti alat nauttimaan. Hyvin se menee. Pyörittääkö se edes? Ota paine pois ja kokee. Käy painella kaasua.
Tane on samassa paikassa kuin Jake viime. Hei Tane, hei! Kympistä on päästävä ohi, mutta saastella ja tuohon seuraavaan kurviin, muuten tulee romu. Ahaha! Mä sanoin! Oho, ai! Taneli! Oho. Voi keltainen lippu, mä sanon. Mä ehkä takapainottaisit jarruttuna. Moottori on kyllä niin umpiääset. Tanelilla ei oo sen verran höyry. Aika huonosti käy tuolla laittaa. Taneli vaan höpöttää puhelimeen. Mulla ei oo puhelin. No naiset. Aina puhuu vaan puhelimeen. Halo? Mä tuun pois! Mä tulen pois, en kuule mitään. Oi. Paska auto vai? Kaikki, en mä tykännyt. Se oli ihan kidutusta. Me saa ajaa nyt viimeinen. Se on varmaan vesipumppu mikä täällä kolisee. Varmaan muuten. No niin. Tanja ei nauttinut ladasta. En minäkään, mut kyllä no aja. Onkohan nää muut lopettanut joku mä yksinään joku tässä on vaikka kuinka kauan? No niin, nyt alkaa vähän pääsee käsiksi tähän. Tää olis vaatinut pienen testiajo ennen tätä kilpailua. Kinkupaistomittari näyttää 91. Vähän vettä vuotaa, mutta öljylämmöt ainakin pysyy. Katsotaan pääseekö maaliin jostain. Jännittää, että millainen pannukakku sit tuohon polkkarista tahtoo tulla. Sen verran oli vauhtia ja sivuttais-kulkua. Mukavaa ollut, se on pää. Meillä on muuten bensakin aika vähis jo. Tankillisella pärjää tässäkin huvis. Lähtekää ihmiset tämmösiin ralleihin ihmeessä. Renkaat vaan jonkinmoiset ja autolle ei näköjään ole väliä, kun tämmöiselläkin ritsalla voi ajaa. On mukavaa. Kannattais mennä johonkin vihahallintakurssille ennen. Aha, Kari! Se oli siinä. Jos nyt ei vesi lopu tästä varikalajelle, niin lada kesti.
Pakko vähän luisua. Karikin vetää drift-myönteistä. No niin, vähän se höyryä, ainakin kävi vielä. Kyllä tää oli ihan eri peli, kun sai vähän luottoa. Perhana, kun olisi ollut vähän parempi rengas ja vähän painoa takaluukus, niin mä sanoin, että olisi ollut ihan eri lopputulos. Ja tiimin molemmat autot kisan jälkeen suoraan ajamalla kärryihin. Ei nää mitään romuja katoa. Mä tulin aivan tuoreeltaan ottamaan ihan tästä kärrystä. Siis, nyt se meni jo ihan eri laitoja ajaminen. Meni vai? Meni. No, siinä oli ihan eri yrkkä. Kun olis päässyt vähän ajaa tän lensi. Tää on niin villi laite. Niin on. Et nyt kun tiesi rajat, Juu. nyt oli helpompi ajaa. Mut täytyy sanoa tällä jälkikäteen, nyt kun silloin se tuntia 20 minuuttia ajanut, niin kyllä sitä niin paljon kehuttiin, vaan nimenomaan haukuttiin, että ei tuolla pysty tekemään yhtään mitään. Niin siis meillä oli vaan vähän huonot renkaat. Se oli niinku huonoin. Joo, ja siis se keventely oli tyhmää, mutta sen nyt arvaskin. Joo, ei se ainakaan auttanut asiaa se keventäminen. Ei se niin kamala enää toisella kerralla ollut, mutta ei se hyväkään. No ei. Luisutellakin siltä toi viimeisen kerran. Ihan. Kyllä mä tykkäsin siis. Hauskempaa se oli kuin kotisohvan istuminen. Onneksi mä pääsin vielä ajaa, siis nyt oli oikeesti hauskaa. Mitä? Tulit vielä joka puolella. Oliko se sinä, kun ajoit äsken? Oli viimeisen. Joo, no mä vitsi kun olis tiennyt, niin mä olisin antanut vähän lisää pain. Oli hienoa, kivaa. Mä en tiedä, mä aloin lopussa vasta fiilistelee ja nyt kun mä otin kamera pois sieltä, niin se oli jo sammunut, et en tiedä kuinka paljon meni ohi. Uusia melttosi. Se on hauskaa ajaa autolla kyllä, joka tapauksessa. Tuossa viimeisessä vuorossa se huono puoli, että 90% mä kyllä istuin vaan paikalla niin ihan odottelin, mutta oli silti kiva. Joo, siinä saa aika paljon odotella, mutta on se. Mäkin tykkään kyllä, vaikka oli niinku aivan hirveä toi laite ajaa. Teillekin etuvetoauto. Tania ei tykännyt. Ensi vuodeksi teillekin etuvetoauto. Siinä on meininki. Ei, kyllä se näytti niin tylsältä. Me hyökätään ensi vuonna vähän eri taktiikalla tähän hommaan. Sama auto varmaan silti. Paljonkohan me hävittiin? Onko joku katsonut? En mä tiedä. Hyvä sijoitus teillä oli. Joo, hyvä. Jaha, tää on. Se? Älkää nyt kirjoittaa. Ai niin, vaunonimin laittaa toimeen.